10-2 Joona Kukko ja maalintekijä numero 84 Tuukka Kiviranta. Siellä oltiin Toukalanpuiston koululla erittäin helmi. 3 päivää. Vähän epalteemasta unelmien koulua. Minä olen arvokas. Monta eri teemaa. Ihan mahtava, mahtavat vierailut. Mutta olipa koulu muuttunut. Olen ollut itse 3-4 tuolla. Eli mitkähän ne vuodet on ollut. Vuosia jotakin siinä 2000-luvun vaihteessa varmaan. Ja voi pojat, oli koulu muuttunut. Mokon sählyajoista. Moi moi. Pikkusen oli eri mallilla. Liikuntasali oli nykyään ruokala ja aivan päänikkä liikuntasali oli rakennettu tilalle. Piha näytti aivan erilaiselta, mutta oli mukavia opettajia, joista kaikki oli kyllä vaihtunut mun ajoista, mutta hyvät tunnit tuli pidettyä ja hyvä mieli on tällä hetkellä. Onpa se suke! Mutta sitten, niin kuin näette, täällä on pisteitä, on toinen alapuolella. Se on hyvä sitä, että jokainen on arvokas. Todellakin, sitä mä tarkoitan. Olisi itse poika, tyttö, suomalainen tai eskimo, sä oot superuseen. Tänään oli viimeinen työpäivä. Mitkä ovat päällimmäiset tuntemukset? No, surulliset, mutta iloiset, koska sain katsella, että minun nuori kollegani pystyy jatkamaan siitä, mihin minä jäin. Hän jatkaa ja tekee vielä parempaa jälkeä kuin minä. Mitkä terveiset haluaisit jättää koululaisille? Koululaisille sellaiset terveiset, että olkaa luonnollisia, pysykää sellaisia kuin olette. Sillä Jumala rakastaa teitä kaikki. Kuulitteko? Kyllä. Moi moi! Mitä sä syöt? Uskon tuomaa pääsiäismunaa. Miltä maistuu? Hyvältä. Siunausta, ja me varmaan kuule tullaan vielä monta kertaa soittelemaan sulle. Ai minä? Niin. Oho, nyt ottaa video. Ei mennyt videoon.